Hirvi. Hampaaton läski on niin syömässä täällä. Siipiveikot, hot wings, crispy poneilees. Täällä sanotaan, että jossain uunissa pitäisi käyttää tai pannulla, mutta minähän en semmosia nyt harrasta. Avataanpa täältä. Pussukka vaan ja sieltä. No, tuoksu on ihan hyvä. Sitten maistamaan. Ihan tämmönen ok. Mutta mitään hottiahan näissä ei ole. Täällä ei ole mitään hottisoosia käytetty. Se pitäisi varmaan erikseen ostaa. Näistä voi tulla jossain rasvakeittimessä hyviä. Kyllä ne tämmöisenäkin menee. Huikupalaksi. Ihan hyvä tämmönen tänämaku. No tai leivitys tuossa jo maailman herkullisentä, mutta itse kana on hyvää. Noin. No kyllä mä tälle arvosanaksi voisin antaa 4/5. Ihan niin maukasta. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni päärynä limonaadi. Oi. Tekipäs se hypyä. Noni, mukavat päivät. Se on Mortonkin.